Moikka vaan! Ja tervetuloa tämän tuoreen videon pariin. Jälleen kerran täytyy aloittaa tämä video kiittämällä kaikkia teitä tämän kanavan seuraajia. Mulla tuli juuri täyteen 15 000 tilaajaa tällä kanavalla ja mä tunnen siitä aivan valtavaa kiitollisuutta. Varsinkin tällaisen aika hektisen ja kiireisen viikon keskellä. Mä viime viikolla julkaisin videon, mitä ajatuksia minulla herää uskoontulobuumista, ja se on kilvoittanut melkoisen määrän keskustelua, ja videota on katsottu yli 13 000 kertaa jo tähän mennessä. Mä katsoin, että siellä on yli 2500 kommenttia, ja koska mulla on ollut erittäin kiireinen viikko, niin en ole ehtinyt vastaamaan noihin kommentteihin, mutta teen ehkä jossakin kohtaa jatkovideon, koska siellä on erittäin hyviä kysymyksiä ja pohdintoja, joihin mä vastaisin erittäin mielelläni. Joten sellainenkin video on tässä sitten tulossa. Mutta tänään, kun mä kuvaan tätä videota, on ystävänpäivä. Ja koska me eletään tätä ystävänpäiväviikkoa, niin mä ajattelin ottaa muutaman ajatuksen ihmissuhteisiin liittyen. Mä haluan tällä videolla puhua niin sanotusta kahden kokonaisen ihmisen välisestä suhteesta, joten tervetuloa tämän pohdiskeluvideon pariin. Mutta tähän alkuun on totta kai hyvä muistuttaa, että jos sä tykkäät tästäkin videosta ja tästä mun kanavasta, niin paina tälle videolle yläpeukkua Ota tämä mun kanava tilaukseen. Klikkaa kellonkuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Ja jos sä tykkäät tämän videon sanomasta, niin laita tämäkin video jakoon sun omissa sosiaalisen median kanavissa. Mutta pidemmittä puheitta sukelletaan tämän päivän teeman pariin. Kahden kokonaisen ihmisen välinen kohtaaminen. Kahden kokonaisen ihmisen välinen suhde. Tämä on sellainen teema, mitä olen pohtinut todella paljon tässä viimeisen kahden vuoden aikana. Ja kävin tästä hyviä keskusteluja muun muassa Klaus Rahikaisen kanssa, kun kuvasimme tuon hänen podcast-jakson väärin podcastiin. Ja nyt mä haluan hieman esittää omia ajatuksiani. Ihmissuhteisiin liittyen. Ihmissuhteita, totta kai, on parisuhteet, mutta ihan samalla tapaa meidän ystävyys- ja kaverisuhteet. Ja mä näen, että meillä on periaatteessa kaksi taajuutta olemassa täällä maailmassa. Toki niitä taajuuksia, millä me voidaan olla, on lukematon määrä, mutta puhtaimmillaan me ollaan joko pelontaajuudella tai rakkauden ja yhtenäisyyden taajuudella. Niin kuin monet teistä tietää, mä olen opiskellut miltei 15 vuoden ajan ihmeiden oppikurssia. Ja ihmeiden oppikurssihan on aika mittava teos. Niin kuin näkyy tästä paksuudesta, niin periaatteessa tämän kirjan parissa saa yhden ihmiselämän kulumaan. Mutta periaatteessa, jos lähden kurssilla liikkeelle, niin kurssi puhuu siitä, että me ollaan joko siinä meidän pyhässä tilassa, joka on se rauhan ja rakkauden taajuus, tai me ollaan sitten siellä egon taajuudella. Ja ego on aika kinkkinen sana, koska se tarkoittaa eri ihmisille eri asioita, ja mä en tänä päivänä kovinkaan mielelläni puhu tuosta egosta, mutta kurssi kuvailee egon sinä meidän pelko- ja hyökkäysjärjestelmänä. Sinä, joka aiheuttaa meissä sitä niin sanottua syväsyyllisyyttä ja kärsimystä elämästä toiseen. Eli me toisinnetaan niitä kärsimysmalleja täällä maailmassa, ja voisiko sanoa, että luodaan lisää karmaa itsellemme? Eli jossakin elämässä sinä olet alistaja ja seuraavassa elämässä sinä olet alistettava. Ja tämä leikki jatkuu niin kauan, kunnes sitten me pystytään vapauttamaan itsemme siitä oppiläksystä. Ja sinällään on aivan sama, että uskotko se jälleen syntymään vai et koska näitä asioita voi tutkailla myös hyvinkin psykologiselta kannalta. Ja silloin kun ihmissuhde on ekon palveluksessa tai se toimii sieltä pelosta ja riittämättömyydestä käsin, niin sehän luo sellaisia hyvin draamallisia kohtaamisia. Tästä voitaisiin käyttää ihan sellaista termiä kuin traumapondi, eli tämmöinen traumaattinen kahden ihmisen kohtaaminen, johon parisuhteessa esimerkiksi liittyy monesti valtava seksuaalinen intohimo ja ääretön emotionaalinen etäisyys, jolloin sen fyysisen läheisyyden kautta pyrkii kompensoimaan sitä henkistä poissaoloa niin sanotusti. Ja silloin kun meidän ihmissuhteet perustuu draamaan, pelkoon, kärsimykseen, niin nehän toimii silloin riittämättömyydestä käsin. Ja se johtaa aina siihen, että me pyritään varastamaan siltä toiselta ihmiseltä jotain, mitä meillä itsellämme ei ole. No, totta kai, terveen havainnon mukaan, meissä kaikissa on kaikki. Mutta silloin kun meidän mieli on rajoittunut ja se on pelkojärjestelmän saastuttama niin sanotusti, niin sinulla on semmoinen olo, että sinulta puuttuu jotain. Ja sen toisen ihmisen kautta me pyritään monesti anastamaan niitä asioita. Jossain tapauksessa me ehkä yritetään jopa pakottaa se toinen ihminen rakastamaan meitä ja antamaan meille se huomio, jota vaille me ollaan jääty. Me voidaan myös alkaa käyttämään toisia ihmisiä hyödykkeinä. Sä voit nähdä toisessa ihmisessä menestystä, rahallista menestystä, mainetta. Se ihminen voi toimia välillisenä kappaleena sinun oman arvontunnon lisäämiselle. Ja mä luulen, että me kaikki ollaan jossain kohtaa elämässä käyty näitä näytelmiä läpi. Ja silloin kun me ollaan tällaisessa traumapondissa tai draamallisessa ihmissuhteessa, niin jos se toinen ei onnistu täyttämään sitä tehtävänsä, niin mehän syytetään sitä toista ihmistä siitä, kuinka sinä hylkäsit minut, kuinka sinä et kohdannut minun emotioita, ja sen jälkeen kaikki helvetti on monesti irti, koska se johtaa siihen, että kaksi ihmistä huutaa toisilleen. Eikä tavoita toisiaan. Ja kuitenkin, jos me katsotaan tervehtyneellä katseella, niin se mitä meidän ihmissuhteessa tapahtuu on toissijaista suhteessa siihen, miten me itse otamme ne asiat. Ja tässä, kun me puhutaan traumapondista tai niin sanotusta kahden, tervehtyneen ihmisen kohtaamisesta, niin siinä tulee sellainen välivaihe. Kun me valitaan se paranemisen tie, me päätetään lähteä eheyttämään ja parantamaan sitä meidän havaintokykyä. Me esimerkiksi huomataan, että me ei enää kaivata sitä draamaa. Me ei tarvita enää niitä draamallisia näytelmiä, joissa me päädytään hakatuksi tai hakkaajaksi. Me ei enää haluta sitä emotionaalista etäisyyttä. Me kaivataan sitä rakkautta, sitä aitoa läsnäoloa ja toisen ihmisen kohtaamista. Mutta jos meillä ei ole kokemusta siitä, mikä on terve ihmissuhde, niin se vaatii harjoittelua. Ja monet meistä on tässä harjoitteluvaiheessa. Minä mukaan lukien. Ja se tarkoittaa sitä, että kun sulla on turvallinen ihmissuhde, tämä voi olla parisuhde, tämä voi olla aivan yhtä hyvin myös ystävyyssuhde, mutta kun sä koet olevasi turvassa ja tulevasi nähdyksi, niin se rakkauden ilmapiiri lähtee nostamaan. Kaikki ne suomeksi sanottuna paskat pintaan, eli kaikki ne rakkaudettomuuden haavat, mitä me ollaan kannettu mukanamme. Ja kaikki ne haavat tulevat kohdattaviksi ja käsiteltäviksi. Siksipä tuollainen pyhää kohtaamista, paranemista palveleva ihmissuhde voi olla myös äärettömän raskas kummallekin osapuolelle, koska äkkiä se auvoisuuden kupla muuttuu varjotyöksi. Ja miksi meillä on näitä rakkaudettomuuden haavoja? Itse asiassa Klaus Rahikainen kuvailee näitä asioita erittäin hyvin tässä elämän kirjassa. Ja me puhutaan näistä teemoista Klausin kanssa tuossa hänen podcast-jaksossa, joten suosittelen ehdottomasti, että kannattaa katsastaa myös tuo jakso Väärin ajattelija podcastissa. Mutta jos me ajatellaan pientä vauvaa, pieni vauva kaipaa syliä, nähdyksi tulemista, rakkautta, myös sitä äidin tissiä. Ja jos nämä tarpeet eivät täyty, niin kuin useimmiten ne eivät täyty, koska meidän vanhemmilla on rakkaudettomuuden haava, ja heidän vanhemmilla on ollut myös rakkaudettomuuden haava. Ja kun sinne sisään on jäänyt se hätäinen lapsi, jolla on hätä, jolla on puutteita, niin silloin me ei koskaan pystytä olemaan täydellisiä ihmisiä. Ei täydellisiä kumppaneita parisuhteessa, ei täydellisiä ystäviä ja valitettavasti myöskään me emme pysty silloin olemaan täydellisiä vanhempia. Ehkä sellaista asiaa, kun täydellinen vanhemmuus ei edes ole olemassa, eikä nämä ole sellaisia asioita kuitenkaan, mistä itseä pitäisi syyttää tai soimata. Nämä on sellaisia haavoja, joita me kaikki tänne ihmisyyden kokemukseen syntyneet kannetaan mukana, kunnes me pystytään ne parantamaan itsessämme. Ja kun se pieni vauva jää vaille sitä huomiota, niin meihin jää semmoinen ääretön nähdyksi tulemisen kaipuu. Osa voi jäädä sitä tissiä vaille, Jotkut miehet käyttää koko loppuelämänsä sen tissin perässä juostessa. Eli se synnyttää meille sen traumaattisen hädän. Äiti näe minut. Isä näe minut. Ja sitä me kaivataan niiltä meidän kumppaneilta. Myös noissa traumapondeissa, missä sitä nähdyksi tulemista ei ikinä voi tapahtua. Jolloin tuollainen traumapondi palvelee itse asiassa sitä meidän ydinhaavaa. Eli asiat vaan pahenee. Ne vahvistaa sitä omaa arvottomuuden ja näkymättömyyden kokemusta. Mutta tällaisessa tervehtyneessä ihmissuhteessa, jossa toinen ihminen näkee sinut, niin sieltä nouseekin se oma haava katsottavaksi. Ja monet henkisen tien kulkijat ja Itsensä kehittämiseen perehtyneet ihmiset tietää tämän. Miten paljon tuskaa ja kipua meistä voi lähteä nousemaan tällaisessa parantavassa ihmissuhteessa. Meillä on myös niin sanottuja polttosuhteita. Ja mikä on polttosuhde? Se on itse asiassa erittäin hieno termi. Ja se voi olla lyhytkin kohtaaminen, mutta Siinä on rakkaus läsnä. Ja se polttaa liekin lailla sinusta esiin sen kohdan, mitä sinun tulee tällä hetkellä katsoa itsessäsi. Ne voi olla hurjia, jopa draamallisiakin kohtaamisia, mutta ne ei ole traumapondeja, vaan se palvelee sitä paranemista rakkauden läsnäoloa elämässä. Ja silloin polttosuhde voi muutamassa päivässä, viikossa tai kuukaudessa polttaa esiin sen ydinhaavan, mitä sinun tällä hetkellä tarvii katsoa. Ja sen jälkeen se ihmissuhde on tehnyt tehtävänsä ja se on palvellut sitä tehtävää, mitä sen kuuluikin palvella. Ja mennään nyt tähän kahden kokonaisen ihmisen väliseen kohtaamiseen. Ja mitä mä tarkoitan sillä termillä? Mä tarkoitan sillä kahden täysin parantuneen ihmisen kohtaamista. Sellaisten ihmisten kohtaamista, joissa ne haavat on päässeet paranemaan. Mehän ei voida ikinä, ikinä, ikinä koskaan saada sitä paranemista toiselta ihmiseltä. Toinen ihminen voi totta kai antaa meille turvaa. Toinen ihminen voi rakastaa meitä ja nähdä meidät, mutta se näkymättömyyden haava, se rakkaudettomuuden haava, se meidän täytyy itse kohdata itsessämme. Meidän täytyy itsemme pystyä olemaan niitä turvallisia aikuisia sille meidän sisäiselle lapselle. Ja kun me tuodaan itsemme tähän pyhään elämäntilaan, tähän aina ja iäti läsnä olevaan nyt hetkeen, jossa elämä tapahtuu. Elämä ei tapahdu siellä menneisyyden kärsimyksissä. Elämä ei myöskään tapahdu siellä tulevaisuuden uhkakuvissa, vaan aivan täysin tässä hetkessä. Niin kun me tuodaan itsemme tähän pyhään hetkeen niin myös se pyhä elämä tervehtyminen rakkaus mä sanoisin jopa että pyhän hengen läsnäolo pääsee vaikuttamaan sinuun tässä tilassa ja silloin lähtee tapahtumaan se todellinen paraneminen meissä ja kun mä puhun tästä kahden kokonaisen ihmisen välisestä kohtaamisesta, niin musta tuntuu niin kuin mä puhuisin jostain satuhahmosta, yksarvisesta tai isojalasta, sillä mä en ole vielä päässyt kokemaan sitä. Ja vaikka mä olenkin ihminen, joka mieluummin haluan tietää kuin uskoa, niin tässä asiassa mun täytyy sanoa, että mä haluaisin uskoa että tällainen asia on mahdollinen. Että on mahdollista löytää kahden kokonaisen ihmisen kohtaaminen, joka ei vaadi mitään, joka ei pyydä mitään, jossa ei pyritä varastamaan sieltä toiselta enää yhtään mitään. Ja mä haluan sanoa ylipäätään tämän kanavan seuraajille, että Mun tarkoituksena ei ikinä ole esittää mitään absoluuttisia totuuksia. Mä pyrin itse etsimään totuutta ja elämään sen totuuden todeksi omassa elämässäni. Ja mä tiedän, että tätäkin kanavaa seuraa monet ihmiset, jotka on pitkällä siellä henkilökohtaisen paranemisen polulla. Mutta tämä vaatii todella raakaa rehellisyyttä jos meillä on tarve löytää vaikkapa kumppani, tarve löytää se aikuinen ihmissuhde, tarve vaikka feminiininä kokea se maskuliinin turva, niin siellä on vielä tarve. Tämä vaatii raakaa rehellisyyttä. Siellä on monesti puute vielä. Ja silloin kun siellä on puute, niin se tervehtyminen ei ole vielä päässyt tapahtumaan ihan kaikilla osa-alueilla. Ja se, että se tervehtyminen pääsee meissä tapahtumaan, se vaatii aivan järkyttävän raakaa rehellisyyttä meitä itseämme kohtaan. Kun mä puhun näistä teemoista, niin se pakottaa minutkin olemaan äärettömän rehellinen itseäni kohtaan ja omia vajavaisuuksiani kohtaan. Ja kuten todettu aiemminkin, halu tekee meidät onnettomiksi. Tarve tekee meidät onnettomiksi. Joten kysymys kuuluu, oletko sä tehnyt rauhan sen ajatuksen kanssa, että sä olisit yksin? Että sä et välttämättä löytäiskään sitä unelmien parisuhdetta. Että sä et välttämättä löytäisikään sitä syvää ystävyyssuhdetta, josta sä olet koko elämäsi haaveillut. Oletko sä tehnyt rauhan tämän asian kanssa? Ja jos olet, niin uskalla väittää, että sä olet aika pitkällä siellä paranemisen polulla. Sillä silloin kun me lakataan janoamasta jotain, niin se pääsee tulemaan meidän elämään. Mä toistan tämän, koska tämä on mulle itselleni myös niin tärkeä lause. Kun me lakataan janoamasta jotain, tavoittelemasta jotain, vaatimasta itsellemme jotain kun se pakote poistuu sieltä, se pääsee tulemaan sinun elämään. Ja tämä on ihan uskomaton paradoksi. Ja tämän takia monesti vaikkapa manifestaatio ei toimi, koska sinulta puuttuu jotain. Ja tässä on se universaali laki, että silloin kun me toimitaan puutteesta käsin, niin se ei pääse tulemaan meidän elämään. Mutta kun me voidaankin tehdä rauhaseen asian kanssa, hyväksyä se ja sanoa, että mä olen ihan täysin ok tämän asian kanssa, niin sitten se saattaakin päästä tulemaan sinun elämään. Ja visualisointi on todella tärkeä asia myös. Enkä mä nyt sano, että sun tarvi sitä unelmien parisuhdetta tai ihmissuhdetta alkaa visualisoimaan, mutta visualisoi itsellesi se kokonaisuuden tila. Millaista olisi olla täysin ilman mitään haavoja, ilman mitään riittämättömyyksiä, jossa olisit kokonainen? Se olisit äärettömän rakkauden, Onnen, runsauden, lämmön ympäröimän joka hetki. Mille se tuntuu? Ja tunne on keskeisin väline, meidän luomisen väline, jolla me luodaan tätä meidän todellisuuskokemusta. Koska silloin kun me ollaan kokonaisessa ihmissuhteessa, niin meitä on kaksi. Itsenäistä yksilöä, täysin kokonaista itsenäistä olentoa, jotka jakaa ainoastaan sen hetken tai elämän yhdessä. Jos se hetki ei kestä, jos toinen haluaa vaikka jatkaa matkaa, se ei liity sinuun. Sen ei enää tarvi repiä niitä riittämättömyyden haavoja meissä auki, vaan me voidaan myös ymmärtää, että sen toisen täytyy jostain syystä jatkaa matkaa. On olemassa hieno sanonta, joka on mulle todella tärkeää mun ihmissuhteissa, sekä ystävyyssuhteissa että parisuhteissa. Pystytkö sä olemaan yksin toisen ihmisen seurassa? Koska ainoastaan sitä kautta, että me ollaan kokonaisia. Että me ollaan täysin vapaita olemaan. Olemaan juuri sillä tavalla, kun millä me halutaan olla. Niin silloin me päästään virtaamaan vapaana. Mutta jos siellä on pakote. Pakote sitoa toinen itseen. Pakote, että sen toisen täytyy olla jonkinlainen. Sen täytyy haluta samoja unelmia kuin minun, niin silloin siellä ei ole sitä vapautta. Äärimmillään se tarkoittaa sitä, että minä myös päästän sen toisen ihmisen menemään, jos hän ei enää ole onnellinen minun kanssa. Tämän sanoi mulle yksi mun ystävä kymmenen vuotta sitten. Ja tämä on uskomattoman hienosti sanottu parisuhteesta, että mä olen todella onnellinen yksin ollessani. Ja sen toisen ihmisen tulisi tuoda lisäarvoa siihen mun olemiseen. Sen täytyisi tehdä tästä mun olemisesta vielä parempaa. Ja tässäkin voi kuulla sen pakotteen, mutta sitä ei itse asiassa ollut ollenkaan siinä hänen puheessaan. Vaan hän vähän niin kuin sanoi, että mulla on bileet yksin, mutta jos mulla on vielä paremmat bileet sen toisen ihmisen kanssa, niin totta kai. Jos on riemullista ja ihanaa se toisen seurassa oleminen, runsasta, lisääntyvää, kaikin tavoin teitä kumpaakin voimaannuttavaa ja kasvattavaa, niin silloinhan se on paras asia, mitä sulla voi elämässä olla. Mutta tällä videolla Mä ehkä halusin saada meidät kaikki ajattelemaan tämän ystävänpäiväviikon kunniaksi niitä meidän ihmissuhteita, niitä läpikäytyjä, meneillään olevia ja ehkä myös niitä tulevia ihmissuhteita. Ja mä jälleen voisin jättää tällaisen pienen työkalun sulle. Reflektoi, eli peilaa vähän sitä, mille ihmiset saa sinut tuntemaan. Kun sä olet vaikka nähnyt sun ystäviä, niin minkälainen olotila sulle jää? Jos sä olet parisuhteessa, niin minkälainen olotila sulla on? Minkälainen tunneympäristö sinulla on? Ja uskalla olla todella raakan rehellinen tämänkin asian suhteen. Koska yksi universaali laki on se, että jos me roikutaan kiinni jossain sellaisessa, mikä ei palvele sitä meidän kasvua, sitä meidän kehitystä, niin se meidän kasvu ja kehitys ei pääse koskaan tulemaan. Meidän täytyy aina itse olla niitä primusmoottoreita, tehdä niitä pelottomia valintoja, sulkea pelottomasti niitä vanhoja ovia meidän takanamme, jotta uudet ovet voi avautua. Ja nyt kun sä peilaat näitä omia kaverisuhteita ja ystävyyssuhteita tai ehkä parisuhdetta, niin jos sä huomaat, että se ei ole nostattavaa, se ei ole sun kasvua lisäävää, niin uskalla myös rauhanomaisesti päästä irti. Toivottaa hyvää matkaa toiselle. Koska ainoastaan silloin, kun me ollaan totuudellisia sitä omaa kasvuamme, sitä omaa korkeinta parastamme kohtaan, niin silloin se pääsee tulemaan meidän elämään toisten ihmisten muodossa. Mutta silloin kun me pidetään siitä vanhasta kärsimyksestä kiinni, niin silloin me ollaan jumissa niissä vanhoissa malleissa. Joten tutkaile omaa elämääsi, omia ihmissuhteitasi. Ja niin kuin mä sanoin, mä haluan uskoa tällaisen kahden kokonaisen ihmisen väliseen kohtaamiseen. Ja jos sä olet päässyt kokemaan tällaisen kahden kokonaisen ihmisen välisen kohtaamisen, niin kerro ihmeessä siitä tuolla videon kommenteissa. Ja muutoinkin olisi kiva lukea, mitä ajatuksia sulla herää näistä pohdinnoista. Mutta tähän loppuun mä haluan muistuttaa, että jos olet tykännyt tästä videosta, niin paina tällekin videolle yläpeukkua. Ota tää mun kanava tilaukseen, Klikkaa kellon kuvaa saadaksesi ilmoitukset uusista julkaisuista. Ja jos sä pidit näistä minun pohdinnoista, niin laita tämä video jakoon sinun omissa sosiaalisen median kanavissa. Mutta ehkä päätän tällä kertaa tähän. Ja tosiaan kommentoi tuonne videon kommenttikenttään, mitä ajatuksia sulla herää näistä ihmissuhdeasioista ja mitä ajatuksia ylipäätään mielessä pyörii tällä ystävänpäiväviikolla? Mutta tähän loppuun totean tuttuun tapaan, että kiitos, että olet katsonut tämänkin videon ja nähdään seuraavan videon merkeissä. Moi moi!